Joo, kiitos tosi paljon. Ja kiitos Bernd hyvästä pohjustuksesta tähän näin. Sehän kuulosti meidän korvaan oikein hyvältä, että varastointi on tärkeää, koska sitähän me myös tehdään. Ei tehdä vedyn varastointia, vaan vielä halvempaa, koska sehän on niiden kauniiden puheiden jälkeen just tuo myydään energiayhtiöille tämmöisiä laitoksia, niin sitten lopulta kiinnostaa vaan se, että mitä se on euroa per megawattitunti. Mutta joo, mä oon Tommi Eronen, Polarnäitenötsin perustaja ja toimitusjohtaja, ja mä kerron lyhyesti tästä meidän ratkaisusta tähän ongelmaan, joka on vähän niin kuin varaava sähkölämmitys erittäin isossa mittakaavassa. Eli me lämmitetään sähköllä hiekkaa. Se on se juttu. Ja se idea on siinä, että sähköllä kun lämmitetään, niin voidaan mennä erittäin korkeisiin lämpötiloihin, jolloin sitten just tästä hiekasta, niin siitä tuleekin itse asiassa hyvä varastointimateriaali veteen verrattuna, koska sitten se energiayhtälön viimeinen termi on 10 kertaa isompi kuin vedellä, niin päästään 3 kertaa parempaan energiatiheyteen. Ja voidaan toteuttaa tosi isoja varastoja myös. Nyt tämä eka, mitä me lasketaan ja ruvetaan toteuttaa, niin on Blacksensin meille tuoma keissi. Se on Tsökkarin saarella. Ja sinne tosiaan koululle olisi tarkoitus tehdä energiavarasto tukemaan sitä järjestelmää. Ja se iso pointti on justiinsa yhdistää sähkö- ja lämpösektorit toisiinsa. Että monesti meillä puhutaan vaan mediassa sähkön tuotannon päästöistä, vaikka oikeasti täällä Nord Poolin alueella niin 90% sähköstä tuotetaan jo nyt ilman savupiippuja. Mutta sitten taas lämmityssektorilla niin se luku on ihan käänteinen, että siellä ainakin yli 90% lämmöstä tuotetaan edelleen polttoteknologioilla, ja niistä täytyy luopua. Tässä on firman historiasta kuvia. Se on Polarnäitenötsi perustettu 2018. Toi kuva on sitä ennen meidän mökiltä ensimmäinen mini-demo tehty, lämmitetty sähköllä hiekkaa ja siellä termoelementtejä mittaamassa, että pitääkö todellisuus paikkansa verrattuna siihen, että mitä on aikaisemmin mallinnettu, ja erittäin hyvin piti. Sitten tehtiin 1000 kertaa isompi demolaitos Tampereelle Hiedanrantaa, ja nyt sitten taas menty siitä eteenpäin ja tehty sitten siitä vielä 1000 kertaa isompi pilottilaitos sinne myös Hiedanrantaa, ja kaikki on näyttänyt edelleen siltä, että mallinnukset ja mittaukset pitää erittäin hyvin paikkansa. Ja sitten tuosta Tsökkärin projektista ollaan ihan äärettömän tyytyväisiä, että ollaan päästy tähän mukaan. Että kiitos vaan Flexensille, kun olette tuonut sen esille. Ja itse ainakin niin kun kiinnostaa todella paljon toi saariympäristö just sen haasteiden takia, mitä siellä on verrattuna moneen muuhun paikkaan. Ja siellä niin kun nämä isoimmat jutut, mitä päästään tekemään, että nyt jos rakennuslampi jää öljyllä, niin seuraavaksi sinne tulee omaa aurinkotuotantoa, mahdollisesti tuulituotantoa, lämpöpumppuja ja sitten tämä meidän hiekka lämpövarasto tukemaan sitä järjestelmää. Ja niin, mitäköhän tuohon nyt lisäisi vielä, että just tämä hiekka lämpövarasto mahdollistaa sen, että ei tarvitse ylimitoittaa niitä muita komponentteja siellä, että se toimii semmoisena tavallaan niin kuin huippukuorma-laitoksena siellä, että lämpöpumput voi olla parhaimmillaan ja me voidaan olla parhaimmillaan sitten siinä järjestelmässä. Ja sitten, koska saarella on ilmeisesti ollut paljon
sähkökatkoja huonon merikaapelin takia, niin sitten tämmöinen varasto auttaa myös siinä sitten. Ja tuosta ollaan tosi innoissaan, että tämä on meidän ensimmäinen lainausmerkeissä kansainvälinen projekti. Et se on myös erittäin hieno askel meille. Mutta joo, mä voin pitää tämän esityksen lyhyenä. Mulle oli aikaa tähän kysymyksille, koska mä liukenen valitettavasti paikalta hallituksen kokoukseen. Niin nyt jos jotain kiinnostaa kysyä, niin Tapio voi vissiin välittää. No, mä voin pistää sulle tähän alkuun sellaisen, että tässä kiinnostaa se, että niin kun, minkä kokoinen tuo lämpövarasto on, ja sitten toinen on se, että missä, niin kun, milloin sitä on niin kun suunniteltu käytettävän ja minkälaista niin kun, tehoa tai energiamäärää sieltä niin kun sitten tuupataan? Joo, tämä niin kun, Zöckerin keissi, niin se on oikeastaan pieni, mitä me voidaan järkevästi tehdä. Se on tuommoinen 6 metriä korkea, noin 6 metriä leveä myös, ei kun 4 metriä leveä. Tämmöinen teräslieriö, ja sieltä lähtee tehoa noin 100 kilowattia lämpötehoa pihalle, ja sitten sinne aina ajetaan lämpöä silloin, kun se on järkevintä sille koko energiajärjestelmälle, eli ensin aina niin kuin sähkön käyttö priorisoidaan, ja sitten vasta jos sitä on niin kuin ylimäärin tarjolla, niin sitten laitetaan tällainen tylysti sähköä lämmöksi. Miten se, niin kuin se lämpö sieltä otetaan pois? Joo, eli siihen on ihan tämmöinen meidän mielestä aika perus lämmön siirtotekniikkaa, mutta se on nimenomaan se, mitä meidän firma on saanut patentoitua. Eli niin kuin, siellä on putkisto siellä hiekassa, ja se siirtää sitä lämpöä sisään ja ulos. Mikä tässä on sen niin kuin ohjaus, kun se on ollut vaikka lämpöpumppuja, niin onko siinä olemassa nyt joku yliälykkyys, joka ohjaa tätä kokonaisuutta, vai miten se niin kuin ne saadaan integroitua keskenään? Ei tuossa ole vielä niin kamalan paljon kuitenkaan säädettäviä, että se mitään kauheata yliälykkyyttä vaatisi. Niitä nyt tietysti kyllä sen jonkin verran säätämistä, että saadaan aurinkotuotanto, tuulituotanto, lämpöpumput, kulutus niin kuin, ja verkon halvat tunnit optimoitua, mutta onnistuu. No sitten vielä yksi kysymys on, että missä vaiheessa tuo projekti on? Että onko tuo niin kuin nyt rakenteella vai onko tuo jo käynnissä? Niin kuin ensimmäisiä asioita on alettu sinne nyt hommaamaan, että pikkuhiljaa tästä käynnistymässä. Joo, all right.